No moro. Tämä olisi tämmöinen sähköasennustekniikan oppitunti. Ja tämä on sitten tämän näköisestä kirjasta. Ja tämä lähtee tästä alusta liikkeelle. Tässä mulla on tulossa vähän samaan tyyliin kuin sen toisen kirjan. Niin tämmöisiä oppitunteja tuosta kirjasta. Ei tule joka sivu, ei tule jokainen aihe, mutta ehkä tämmöisiä oleellisia asioita sitten tässä käydään läpi. Sitten tuosta lähdetään liikkeelle ja semmoinen yksi tosiasia on, että sitten kun siellä ne opinnot alkaa siellä koulussa, niin sitten aika äkkiä siellä tehdään jonkinnäköinen sähköasennus. Niin, ne lähtee siitä, että ne opiskellaan ne piirrosmerkit ensinnäkin, niin tässä, että kaikki asennukset, mikä jonnekin on tehty tai on suunniteltu, niin siellä on piirrosmerkkejä olemassa. Että onko siinä kytkimessä sitten yksi vippu vai kaksi vippua ja mitä sitten ne kytkimet siellä ohjaa. Eli jos on sanonta olemassa, että joku kytkin ohjaa jotain, niin se meinaa sitä, että on tässä joku valokytkin tuossa seinässä, näin, tästä joku painaa näin, sitten katossa joku lamppu tästä syttyy palaamaan täällä, näin, okei. Sitten tuosta pois, näin, niin se homma on niin kuin semmoinen siinä. Sitten se on vähän niin kuin näin, että meillä on jonkin näköinen pohjapiirustus, jossa on joku sähkösuunnitelma. Vaikka tämä kuva tässä, mikä mulla on näin, niin tuossa nähdään näin. Se on jonkun eteisen sähkösuunnitelma, jonka toi pinta-ala on 5,64 metriä. Sillä ei ole mitään välillä pinta-alla, mikä se on, mutta se monesti lukee tuossa, että mikä huone se on ja miten monta neliöä sitten olisi. Niin tämä voisi olla vaikka semmoisen näin, että okei, täällä on niinku ulko-ovi tässä näin, okei. Tästä ovi auki, tuohon tulee joku sisälle. Okei, tosta klik, painaa kytkimestä, tää on kytkimen piirrosmerkki. Tarkemmin ottaen kutoskytkimen piirrosmerkki. Ne tulevat kohta tässä, mikä toi kytkin on mikäkin, eli piirrosmerkit tossa. Näin, tästä päälle, niin sitten siinä katossa tässä kohtaa on 2 kappaletta valasimia täällä. Ne syttyy molemmat tuossa samaan aikaan. Sitten tässä tuosta takkinaulakkoon tonne jonnekin ja kävelään sitten tänne. Sitten tuosta painaa uudestaan, klik. Ja kävelään vaikka tänne olohuoneeseen tai keittiöön, mikä onkaan täällä. Niin sitten tässä lamput on tässä niinku sammunut. On näin. Ja sitten tuossa on näin, että tuolla olisi näin, että tässä on pistorasian piirrosmerkki, olisi tuossa. Sitten semmoinen tosiasia, että on vähän niin kuin semmoista kahta laatua, että onko joku asennus tehty uppoasennuksena vai sitten pinta-asennuksena. Niin vaikka tämä tässä, niin kun nämä on tämmöisiä kaaravia ne viivat täällä, tämä, niin se on tehty uppoasennuksena. Ja se idea on siinä, että niitä johdotuksia tai putkituksia ei sitä siellä näy mitenkään. Että siinä näkyy ainoastaan se kytkimen niin kuin se kohta. Tuossa on kytkin näin, tästä kun aukaisee oven täällä näin, tuohon käsi näin täältä, klik, valo päälle, tässä näin. Että se on vähän niin kuin tämmöinen homma, että jos on uppoasennus, niin tästä menee putki tai kaapeli tässä näin jakorasialle. Ja sitten siinä se ei mene näin juuri täsmälleen tästä kohtaa, vaan se menisi varmaankin näin, että tässä kun se kytkin on täällä, niin se menee tosta kohtaa seinän sisällä niin kuin ylöspäin. Nyt mä en voi tässä piirtää ylöspäin semmoista kohtaa, mutta se olisi tässä kohtaa ylöspäin. Sitten siellä katon sisällä menisi joku putki tai kaapeli johonkin tohon kohtaan, sitten missä olisi jakorasia, olisi tässä. Näin. Ja sitten tuossa on näin, että sitten tässä menisi suoraan näin tuonne toisen jakorasialle. Ja sama juttu sitten tänne kytkimelle, mikä on täällä, olisi näin. No, sitten toinen vaihtoehto on pinta-asennuksena, niin vaikkapa joku semmoinen, että niin, yksi hyvä esimerkki on siinä, että kun tehdään siellä koulussa ne ensimmäiset harjoitustyöt, missä pistetään yksi kytkin, yksi valo, joku lamppu siinä päälle pois,
niin se on tehty pinta-asennuksena. Ja se kaapeli niin kuin näkyy tuossa, kun se menee näin täällä. Se menee tuosta eteenpäin jonnekin se kaapeli. Tuolla se on kytketty sitten siellä, ja siinä on kaapelikiinnikkeet tossa. Näin. Menisi täällä sitten eteenpäin täällä se homma. Näin. Tai vaikka joku autotalli, joku työkaluvaja, joku polttopuuvarasto, mikä ikinä onkaan näin. Niin siis semmoisin uppoasennus ei välttämättä oikein sovellu. Tai jos se soveltuisi, niin sit se olisi kohtuuttoman niin hankala niin tehdä omalla tavallaan siellä. Että vaikkapa semmoinen, että sulla on joku työkaluvaja, mikä on tehty vaikka hirrestä, niin vaikka semmoinen homma, että hirsirakenteeseen uppoasennustekeminen on aika hankala ja kallista. Niin on järkeä tehdä semmoista, niin pinta-asennuksesta vaan. Olisi näin. No, sitten menen tässä vähän eteenpäin näin, ja sitten tässä on tämmöisiä perusjuttuja, mikä tässä on näin, että on olemassa semmoinen asia, että enää ei ole voimassa se perinteinen plus ja miinus, kun on jossakin niin kuin noissa vaikka pattereissa, akuissa on näin täällä, tässä on joku akku, on näin täällä, tässä on vaikka 12 volttia, on näin, niin on näin, että niistä toinen on plussa, toinen on miinus. Tämä on oikeastaan niin kuin voimassa niissä meidän tasavirtapiireissä, että oli joku sarjakytkentä, oli joku rinnankytkentä, se toimii niin kuin näillä. Mutta tämä homma niin kuin ei ole enää voimassa tässä, vaan niiden nimet on nyt sitten tästä eteenpäin. Vaihe ja nolla. Se on näin. Sitten vielä maartus on tossa näin olemassa. Koska jos tehdään joku sähköasennus jonnekin, niin siellä ei mene tasajännitettä, tasavirtaa, vaan se on vaihtojännitettä, eli vaihtovirtaa. Niin se on vähän näin, että se on vaihe ja nolla, niin sitten se, että ne viedään sitten jonnekin lampulle tai pistorasialle tämän maartuksen mukana, siis näin, 3 johtoa, vaihe 0 maa, niin se sitten saa aikaiseksi sen, että siellä on käytettävissä sitten sähkövirtaa. On näin. No vaikka hyvä esimerkki se on semmoinen, että minne tulee vaihe 0 ja maa. No vaikka pistorasia, niin on tossa. Niin tässä tämä suunnittelija, eli minä, on tässä piirtänyt sitten näin, että tästä jakorasialta sitten menisi sitten putki tai kaapeli jostakin seinän sisältä johonkin tähän kohtaan, missä on pistorasia, niin siellä on vaihe, 0 ja maa. Niin se ei ole kyllä siellä ehkäpä aina niin kuin tai noissa suunnitelmissa, että miten monta vaihetta ja nollaa siellä sitten menee siellä jossakin putkessa. Mutta se on näin. Eli jos siinä on vaihe, se on tommonen vaan niin kuin viiva, näin. Jos siinä on nolla, on tämmönen viiva, se pikku pallukka täällä. Ja maartus on tommonen vähän karkeasti niin kuin teen näköinen tossa, olisi näin. Tämmönen homma. Mutta sähkösuunnittelijalla voi olla kiire, että ei se jaksa laittaa niitä tänne aina, eikä sen tarvitse, kun se tietää vähän niin kuin näin, että kun tämmönenkin homma, että tästä tulee valo päälle, no okei, sitten tästä valo pois, niin ei siinä ole muuta vaihtoehtoa kuin tänne, että tässäkin on näin, että jos joku on katsonut semmoisen videon kuin käytäväkytkennän asentaminen, niin se on näin, että kutoskytkimelle tulee pysyvä sähkö, sitten siellä on 2 kappaletta nuoliliittimiä, nuoli ja nuoli, lähtee takaisin 2 kappaletta näin, niin ne on vaiheita kaikki. Niin siellä on 3 kappaletta vaiheita, on näin. Sitten se on selvennys. Tällä asialla ei ole mitään tekemistä kolmivaihevirran kanssa, kun sinne menee tuossa 3 kappaletta vaiheita. Se ei ole se. 1 vaihe menee ja 2 palaa. Ja se menee niin kuin näin tossa sitten eteenpäin. Okei. No, sitten tässä kun mennään vielä sitten pidemmälle tähän hommaan, niin tämä on näin. Niin tässä näin 2.1. Niin se olisi sitten semmoinen, että se on sen sulaketaulu, eli ryhmäkeskus. Niin siellä on näin 1.1, 1.2, 1.3. Sitten tulee 2.1,
niin se olisi sitten toi. Laittamalla sen sulakkeen alas, niin sitten nämä tässä ei ole enää käytössä. Näin. Ja se monesti on vielä näin, että se on niinku pelkästään valaistukseen se sulake. Mulla on tässä ihan tahallaan nyt tehty tässä pistorasia, että se on näin, että sitten vaikka näin, että olisi vaikka 2.2 olisi sitten niinku olisi pistorasiat eteinen tai pistorasiat eteinen ja olohuone, että olisi semmoinen, niin taas uusi sanonta, että on jonkun sulakkeen takana. Se meinaa sitä, että sulakkeen 2.1 semmoinen vipu, kun siellä on, eli johdonsuojakatkaisija, laittamalla sen siitä alas, niin sitten tässä ei ole enää, että missään olisi niin kuin näin. Niin se meinaa sitä. Okei. Niin sitten sieltä se ryhmäkeskus, sieltä tulee putki tai kaapeli taas. Siellä on vaihe 0 maa, se menee tänne. Sitten tossa, että jotta ne toimivat näin, että painamalla kumpaa tahansa täältä, tässä nämä sitten syttyy ja sammuu, niin täällä on mentävä sitten näin, että tänne menee myös sitä 3 kappaletta johtoja. 1 menee, 2 palaa. Sitten tässä välissä on näin, että sinne tulee vaiheita 3, sitten on 0, sitten on maa. Olisi tässä. Ja taas sama juttu, tässäkään ei ole kysymys mistään kolmivaihevirrasta, vaikka täällä olisi nyt niin 3 kappaletta vaihejohtoja, 0 ja maa. Niin nyt täälläkin olisi tämmöinen homma, siellä olisi ruskea, musta, harmaa, niin ne on vaan sitten näin, että vaikkapa sillä tavalla, että se musta ja harmaa olisi täällä kytkimille menevät. Ja palava olisi sitten ruskea tuossa johto. No, niihin mennään kohta niihin asioihin. Näin. Ja sitten että jos tämmöisiä näiden johdin lukumääriä ei tässä olisi, niin sitten riittävästi kun näitä hommia sitten on siellä tehnyt, niin aika äkkiä näkee sen, että miten monta johtoa tulee minnekin tämmöiseen väliin siinä ammattitaidon kehittyessä. No niin. Noin. Sitten tässä olisi tämmöinen malliesimerkki. On tehty joku pinta-asennus jonnekin. Niin tässä on joku talli, autotalli, pinta-ala, 234 olisi näin. Niin tässä olisi tämmöinen, että tässä näkyy eristetty tämä seinä, on tossa näin. Ja sitten tässä on tämmöinen homma tuolla, niin tässä olisi ikkuna, tämä on ikkuna tuossa välissä. Sitten taas on seinää tuossa, ja olisi toinen ikkuna täällä, näin. Olisi tuolla. Ja varmaankin näitä tässä varmaan olisi sitten joku ehkäpä autokatos täällä, tai joku varasto, joku tämmöinen. Olisi näin. Ja sitten tässä on heti muutamia uusia piirrosmerkkejä. No, se pistorasia oli jo näin. Ja se ero oli siinä, että jos on jossakin pinta-asennuksena, niin nämä on tässä suoria viivoja. 90 mutkia menee täällä. Tuolla menee näin pistorasialle ja tästä menisi eteenpäin jonnekin tonne. Olisi näin. Että tähän nimenomaiseen talliin sitten olisi tehty näin, että tässä olisi ryhmäkeskus, niin sitten lähtee semmoinen kaapelinippu, eikä tuosta 1.1 tuolla, se eka sulake, niin se menisi sitten täältä jostakin tuolta ehkä ylös. Jossakin siellä ylhäällä menee näin. Nimittäin se, että ei se välttämättä mene juuri tästä se kaapeli. Se voi mennä jostakin tästä keskeltä. Voi mennä jonkun matkaa jossain katon sisällä, mutta kuitenkin se päätyy näin, että tässäkin olisi näin. Ehkäpä sen ikkunan alla tai ikkunan vieressä olisi jossakin tossa. Sitten olisi tässä 2-osainen pintapistorasia. Ja siitä lähtee uusi kaapeli. Ja se monesti on näin, että tämä kaapeli, kun tulee täältä sivusta, täältä reunasta näin, niin ei se välttämättä sieltä tule. Se tulee, että vaikkapa näin, että niin kuin tästä kohtaa ylhäältä alas olisi näin. Jos tämä pistorasia olisi tässä kohtaa näin, se tulisi suoraan katon rajasta niin kuin sinne sen pistorasian niin kuin ylhäältä sinne sisälle. Ja tänne menevä kaapeli lähti suoraan ylöspäin siihen vierestä ja katon rajasta meni suoraan tänne. Olisi näin. Ettei ne välttämättä mene tässä suoraan keskellä seinää näin. Nimittäin jos ne menisivät, niin ehkäpä se on vähän näin, että sen huomaa sitten joku tämmöinen. Tulee käymään joku sähköasentaja ja katsoo, että jaha, et tehty tämän ratkaisu, että
vedetty vaakaveto keskellä seinää, niin se ei ole mitenkään niin kuin kielletty tai väärin tai näin, mutta se on vähän semmoinen, että se ei ole hyvän näköinen. Ja myöskin on se, että joku tämmöinen talli, niin siellä voidaan vaikka sitten työstää jotakin, mitä onkaan, autoa tai kuljettaa tavaraa, pitää varastona, niin tähän voi osua joku trukkilava tuohon ja kaapeli poikki ja sulake palaa ja mitä ikinä onkaan on näin. Et siksi olisi vaan tuossa niin se pätkä suoraan ylhäältä alas, mikä on tarvittu. Olisi näin. Näin tässä sitten ja sitten tuosta olisi näin, että tässä on 1.2 tuolla, olisi tässä, olisi patteri on tuolla. Aika monesti näissä talleissa on talvella semmoinen joku peruslämpö +5 tai +10. Tietty siellä voi olla vaikka 20, jos tarvitsee, mutta eipä ehkä aina ole. Niin minkä takia sitten tämä sulakenumero, kun tässä on, niin minkä takia se ei lähde sitten suoraan täältä keskukselta yhtään mihinkään. Tämä on keskus tässä. Niin idea on se, että sen ei tarvi lähteä sieltä, on näin. Että se piirrosmerkki, niin kuin se itse konkreettinen asennettava asia, tässä oli nämä pistorasiat, tässä on se toi patteri täällä, niin se tulee tosta tähän näin. Että asentaja saa itse päättää, että minne sitten se kaapeli sitten tulee tästä, kun se lähtee ylös, alas, jonnekin vaan, että se päätyisi loppujen lopuksi tohon. Että jos kaikki lähtisi täältä viivoineen päivineen täältä, niin tähän kohtaan tulisi hirvittävä ruuhka. Ei semmoista niin jaksa ketään selvittää niitä viivoja, että mikä sitten oli mikäkin. No joo. Sitten tuossa tässä tallissa, tästä lähtisi numero 3, niin tässä on kolmivaihesähkö. Tuolla olisi näin. Tämä on kolmivaihepistorasia, eli L1, L2, L3, 0, ja sitten maa on tossa, olisi näin. Ja sitten tässä on jakorasia näin. Ehkäpä tästä lähtee jonnekin toiselle vastaavalle on niin kuin näin. Että tähän voisi tulla vaikka joku hieno pylväsporakone, mikä toimii kolmivaiheen virralla. Tuossa tai klappikone, joku vaan. Ei mitään väliä mikä se on. Näin. Ja sitten tuossa olisi näin, että tässä olisi vitoskytkin, eli 2-vipuinen kytkin tässä olisi näin. Ja nyt tässä ei ole sitten siinä, että mitä, niin kumpaa vippua painettaisiin, tapahtuu mitä. Niissä monesti nimittäin on semmoinen homma, että tässä olisi A ja B. No joo, vaikka näitä painamalla tätä painiketta näin, se vippu tossa, niin syttyy tässä. Nämä valot täällä, tää on loisteputkivalot täällä. Semmoinen, missä on yksi loisteputki, on tossa. Tässä on nyt 3 kappaletta. Ehkäpä tämä tässä sitten on näin, että täällä on tommonen joku ulkovalo, mikä menisi tästä pois ja päälle näin. Joka olisi kyllä monesti ehkä ohjattu liikkeen tunnistimella tai hämäräkytkimellä, mutta nyt on tässä kohtaa näin. Sitten tässä näin, että tämä keskus tässä olisi semmoinen pieni, ehkä joku, jos mä heitän, että joku 40 senttiä leveä semmoinen ja parikymmentä senttiä korkea, missä on sitten näin, että tossa olisi tämmöinen, niin on yksi rivi sulakkeita täällä. Noin. Tässä olisi pääkytkin. Sitten tässä on sulakkeet tuossa vierekkäin sitten näin. Tai johdonsuojakatkaisijoita tai johdonsuoja-automaatteja. Nimityksiä on monta on tässä olemassa. Sitten semmoinen, että tämä talli, mikä tässä sitten on, niin niissä on monesti tässä viimeisimpänä semmoinen isommanlainen tämmöinen näin, missä on yksi vipu, yksi testipainike, niin sen nimi on vikavirtasuojakytkin. Niistä puhutaan monessa asiassa, monessa paikassa, niin sitten näin, että se monesti on näin, että tämä koko rivi sulakkeet tässä olisi sitten suojattu vikavirtasuojakytkimellä. No, sen toiminta on eri asia, joku eri video, voitte katsoa semmoiselta, että mikä se on, mikä on vikavirtasuojakytkin, miten se toimii. Sitten omat videot, voitte katsoa niitä siinä jossain kohtaa. No sitten siellä koulumaailmassa, kun niitä ensimmäisiä sähköhommia siellä tehdään, niin tulee monesti semmoinen homma, että tulee joku kaapeli, mikä on semmoista kuin MMJ. On näin. Niin
se on semmoinen yleisnimitys sille peruskaapelille, mikä se sitten siellä on. Ja sen jälkeen on semmoinen niin kuin numerosarja, tai tuolla olemassa niin kuin näin. Niin se ensimmäinen numero, kun siinä sitten on, niin on tossa, vaikka tässä, 5. Siellä, niin kuin siinä kaapelissa on 5 kappaletta. Tämä jälkimmäinen numero tässä on 2,5, niin se on se, että miten paksu se yksittäinen johdin sitten siellä on. Ja se on näin. Toi on semmoinen kuin millimetri toiseen, eli 4 millimetri. Niin niissä tavallisimmissa asennuksissa se on aina 1,5 tai 2,5. Niitä on olemassa todella paljon muita, mutta silloin kun nämä sähköhommat niin aloittaa, niin se monesti on toi 1,5, kun tehdään joku valo päälle ja pois juttu. Mutta sitten semmoista on 2,5, ja se on vähän niin kuin näin, että mitä isompi se poikkipinta-ala oli, niin sen enemmän sähkövirtaa siellä sitten voi kulkea ja kuljettaa, joka sitten aiheuttaa sen, että pitää sitten myöskin valita oikean kokoinen sulake, minne sitten sen kaapelin voi kytkeä. Että tossa 10 amperia tai sitten 16 amperia. 16 amperista on se toinen vaihtoehto. No se herättää semmoisen kysymyksen aina sitten, että kun hommi niin tehdään, että mitä kaapeli sitten siihen pitää laittaa, kun meillä on jonkinnäköinen kytkentä jonnekin olemassa. Niin et ei joka paikkaan voi laittaa 5 kertaa jotakin tuolla, vaan siis kyllähän kaikki varmaan saa toimimaan sillä, ei mitään väliä, mutta se maksaa niin paljon enemmän kuin tämmöinen 1,54. Siinä on enemmän kuparia ja enemmän johtoja olisi tossa. Näin. No, sitten tänä päivänä on näin, että tulee jonnekin pistorasia. Niin tulee MMJ 3x2,5 S. Se on tuossa muuten hetken päästä tulossa se, että mitä nämä tarkoitti nämä S ja N. Mutta homman nimi on se, että siellä on vaihe, nolla ja maa. Ja jokaisen niiden johtojen poikkipinta-ala on 2,5. Ja sitten siinä on näin, että semmoisen kaapelin voi kytkeä sitten 16 amperin sulakkeeseen tai 10 amperin sulakkeeseen. Mutta se homma ei toimi toisinpäin. Että jos jossakin on niin valaisinryhmä tai valaistusryhmä, niin sähköasennuksissa, jos on joku ryhmä, niin se meinaa sitä, että mä otan tästä vähän ylöspäin näin, niin se meinaa näin, että tämä tässä, tämä 1,1, tämä olisi pistorasia-ryhmä, koska siellä on tuossa pistorasia, niitä voi olla 1 tai useampi, mutta kuitenkin se on näin, että tämä tässä, että ehkäpä tämä 4,1 tässä sitten olisi valaistusryhmä, kun siellä on tommonen, siellä on valaisimia. Täällä on kyllä tarjolla, täältä kun seuraa, siellä on pistorasiakin, mutta idea on se, tämä juttu. Sitten tuossa, ottaanko mä tämän samaan kohtaan, noin. Niin jos siellä on pelkkiä valaisimia tarjolla, sitten se asennettuna, niihin tulee monesti 3x1,5, siis kaapeli. Niin se pitää laittaa 10 amperin sulakkeen taakse, kytkeä sinne, mutta ei 16 amperin. Näin. Siinä on tämmöinen juttu. No, sitten siellä on näin, että siellä jossakin ensimmäisissä siellä sähköasennusharjoitustöissä, kun tehdään näin, että siihen teillä tulee pöydällä kaapelin pätkä, 0,5 metriä kaapelia, MMJ 3x1,5 S. No, sitten se kuoritaan ja sieltä ilmestyy 3 kappalet johtoja, näin, siellä on ruskea, sininen, sitten siellä on kevi, eli keltavihreä, on näin. Niin kaikki kyllä tietää aina, että se keltavihreä johto, tai ei nyt kaikki tiedä, mutta moni tietää sen, että se on maartusjohto. Se on maartusjohto, niin, sitä keltavihreät johtoa ei saa käyttää virtajohtimena, vaan ainoastaan maartusjohtona.
on näin. Tietääkö joku sähkö, että minkä värisessä kaapelissa se sitten kulkee? Niin ei tiedä. Niin, että jos se on tehty näin, että se on vaihe 0 maa, tuossa on ruskea, sininen kevi täällä, että jos laittaa, että sulla on joku tilanne, että sulle ei ole mitään muuta kaapelia kuin tämä, ja siihen tarvitsee nyt sitten 3 kappaletta vaihejohtoja, tai joku muu tämmöinen hässäkkä tulee, niin sitä keviä siellä sitten ei vaan voi käyttää. Se on näin. Se on sähköturvallisuusriski. Siinä voi tulla sitten sähkötapaturma sille seuraavalle asentajalle, kun ottaa auki sen jonkun jakorasian tai kytkimen tai muun. Arvatkaa, että onko tässä maassa joskus tehty niin? Kyllä on. Ja niitä kohteita on lukemattomia. Ei semmoista ketään siellä sitten tarkasta. Ja sitä nimittäin ei myöskään sitten niin kuin näe ulospäin, että onko se käytetty. Täällä on kaapeli, menee täällä näin. Kaapeli. Ja tässä on joku pistorasia tässä kiinni, niin kuin näin täällä. No joo, se nyt ei käy esimerkkinä, mutta joku tämmönen. Vaikka semmonen kytkin, missä on 2 vipua, tai liikkeen tunnistin on toinen, niin siihen olisi pitänyt laittaa semmoista toisenlaista kaapelia, missä on enemmän johtimia. On niin kuin näin. Se kyllä toimii, mutta ei ole niin kuin ok juttu mitenkään. Se on näin. Niin, tässäkin. Se perusesimerkkitilanne. Okei, että liikkeen tunnistin, se vaatii siellä, että siellä on näin, että siellä on vaihejohto, siellä on nollajohto, ja se vaatii vielä näin, että sitten kun liikkeen tunnistin havaitsee jonkun liikkeen jossakin, siis kun kävelee pihalla, sitten kuuluu pieni naks, niin sitten siellä, että siellä tarvitsisi vielä olla sitten joku johto, yksi johdin, mikä menisi sitten eteenpäin tänne, mikä menisi loppujen lopuksi niin lampulle. Kevi on tuossa vapaana, että kytkenpä sen, niin sitten vaan niin kuin ei jaksa hakea mitään uutta kaapelia. Ajattele näin, että ei sitä varmaan ketään ota auki, eli liikkeen tunnistiin tätä jakorasiaa. No, se on täysin mahdollista. Ja se on tämmöinen tosiasia. Tässä maassa tapahtuu sähkötapaturmia joka vuosi. Ja niihin on kuollut ihmisiä joka vuosi. Se on niin kuin totta. Ne on maalikoita, ne voi olla ammattilaisia, ja sillä on tässä maassa käynyt luultavasti useamman kerran, että joku on käyttänyt keltavihreät johtoa tuolla niin kuin virtajohtimena, kun pitäisi laittaa sitä paksumpi kaapeli, ja ei ole jaksettu hakea tai mennä mistään sit niin kuin ostamaan tai vaihtamaan sitä. Niin kevijohto tuossa käytetty sitä vaihejohtimena, ja sitten siinä on kuollut joku asentaja tai maalikko, kun luullut, että se on niin kuin vaan maartusjohto, kun se ei ole mitenkään jännitteinen niin kuin normaalitilassa. Mutta jos on käytetty, se on, niin on sitten tapaturmavaara, ja sillä on tässä maassa käynyt. Se on niin kuin totta. Näin. Eli se pitäisi laittaa sitten semmoisella kaapilla kuin 5 kertaa 1,5 tai 4 kertaa 1,5. Olisi näin. Mutta tähän loppuun tämmöinen juttu. Eli jos tämä liiketunnistin tässä näin, niin siinä olisi ollut näin, että sinne tuodaan 2 kaapelia, ja niissä molemmissa on vaihe 0 ja maa, niin sitten se on ok juttu, kun se menee niin kuin sit suoraan jonnekin lampulle sitten siitä. Se on näin. No, niiden kytkemisistä on omat videonsa ja asennusvideonsa. Voitte katsoa sitten niitä sieltä joskus. Näin. Sitten tuossa mennään eteenpäin. Aivan tähän loppuun vielä tämmöinen homma, että on tämmöinen erikoinen tosiasia, että monesti katsoo niiden sähkötarvikkeiden hintoja, niin 4 kertaa 1,5 kaapeli on hieman kalliimpaa kuin 5 kertaa 1,5 kaapeli, vaikka tässä on vähemmän kuin paria kuin tässä, niin kuin se mikä maksaa, siis niin kuin siinä tuotteessa, mutta tämän käyttö, tätä menee huomattavasti enemmän kuin ylipäänsä, niin, ja tällä on käyttökohteet lukemattomat enemmän kuin tämmöisellä, niin siksi tämä on halvempaa kuin toi. Ja väitän vielä semmoisen, että tämmöisen valmistaminenkin voi olla hieman hankalaa.
No, en ole koskaan käynyt missään kaapelitehtaassa töissä, mutta että jos on 4 johtoa tai 5 johtoa, niin semmoisen niin pyöreän kaapelin saaminen voi olla vähän hankalampaa tällä kuin tuolla. Niissä on kyllä semmoinen tuki jo semmoinen siellä sisällä. Okei, no joo, mennään eteenpäin. Sitten tässä on semmoinen juttu, mikä tuossa mainittiinkin jo äsken, eli täällä, että jos sulla on poikkipinta-alaltaan 1,5 neliöinen johdin, niin se menee sitten tuossa 10 amperin sulakkeen taakse. On näin. Ja tämä on tämmöinen sanonta, että on jonkun sulakkeen takana, niin se on vaan niin kuin semmoinen sanonta, että se kytketään siis siihen sulakkeeseen kiinni. Se on näin. Tuolla. Jokainen ammattiala ja siellä sisälläkin vielä on sanontoja, lempinimiä, niin kuin on myös sähköalalla, ja tämä on ehkä niistä yksi, olisi näin. No, sitten tuolla, eli 2,5 neliöiset on sitten tuossa 16 amperin taakse tai 10 amperin taakse, mutta ei toisinpäin, että tämmöistä ei voi laittaa 16 amperin taakse, on näin. No, mitä sitten voi tapahtua, että jos sä kytket 1,5 neliöisen kaapelin vaihejohdon 16 amperin sulakkeen taakse, on näin, niin se on tämmöinen homma, että joku ääriesimerkki, että siellä menee vaikka 16 amperia virtaa sitten näin, 17 tai 18 amperia. Sulake ei pala heti, jos siellä on hieman ylivirtaa. Se on niin kuin totta. Niin voi käydä semmoinen homma, että se kaapeli lämpeää, on eristeitten sisällä, on kuuma kesäpäivä, lämpee lisää, niin sitten voi käydä semmoinen homma, että se lämpee liikaa ja sitten alkaa jonkunnäköinen tulipalo. Silläkin on varmaan tässä maassa käynyt, niin on semmoinen homma, että 1,5 kympin taakse, 2,5 kympin tai 16 taakse. On näin. Noin. Sitten tässä QR-koodissa näin, niin siellä tulee luultavasti semmoinen pieni toinen lyhyt videopätkä, missä minä kerron ehkäpä näistä. Ja sen käymme tässä nyt uudestaan läpi. Eli se yleisin kaapelityyppi. Tuossa MMJ 3x1,5 S, niin siellä on värit ruskea, sininen, kelta, vihreä. Ja se monesti näin, että ruskea vaihe, sininen on 0 ja kevi on maadotus. On näin. Ehkäpä sillä lailla, että eniten käytetty kaapeli niin kuin tässä maassa, kun tehdään siellä niitä töitä, sen 2,5 ohella, ehkäpä näin. No, sitten tuossa 3x1,5 N, siellä on ruskea, musta, harmaa, niin nämä tässä ovat kaikki vaihevärejä. Okei, ruskea on vaiheväri, musta ja harmaa, näissä on vaihevärejä, niin tässäkään nyt sit ei ole tekemistä periaatteessa mitenkään sen siis kolmivaihejärjestelmän kanssa. Ehkäpä niin kuin tässä alkaa olemaan sitten siellä, mutta tässäkin. Minne tämmöistä kaapelista pitää käyttää, niin jos sulla oli semmoinen homma, että sulla tulee sinne kytkimelle vaihejohto, ja sitten sieltä lähtee 2 kappaletta vaihejohtoja eteenpäin. Näin. Tämä on semmoisen 2-vipuisen kytkimen, niin kuin se itse kytkentä, eli moniviivainen. Sinne tuodaan 1 vaihejohto tänne odottamaan, näin täällä. Joku painaa tosta, klik, tää menee kiinni, niin sitten mustaa johtoa pitkin menee sitten eteenpäin se itse sähkö. Ja tässä harmaa johto, klik, tuolta pääsee menemään eteenpäin sähkö, olisi näin. No, sitten tuossa MMJ 4x1,5 S, ruskea, musta, sininen, kevi olisi tässä. Ja N tuolla ruskea, musta, sininen, harmaa on näin. Et jos jonnekin kytkentään tarvitaan sitten näin, niitä vaihevärejä ja sinistä olisi tossa. Näin. Sitten tämmönen tässä, että se 5-kertainen olisi tässä, niin ruskea, musta, harmaa, sininen, kevi on näin.
niin tässä olisi sillä lailla, että jos olisi kolmivaihejärjestelmä, niin L1 ruskeeseen, L2 mustaan, L3 harmaaseen, niin tässä on se juttu. Eli jossakin on kolmivaihe pistorasia, eli ne on monesti semmoisia punaisia, missä on pyöreä luukku, mikä aukeaa, ja siellä on monta semmoista niin koloa olisi tässä. No sekin nyt tossa sitten on eri asia, mikä se kolmivaihejärjestelmä oli. Sitten oli omat videonsa, voitte katsoa sieltä sen homman. Sitten tuossa 5x1,5 N, siellä on ruskea, siellä on musta, harmaa, toinen musta, sitten sininen. Niin siellä, että jos on semmoinen kohde jossakin, missä on tosi monta kytkintä niin kuin päällekkäin tai vierekkäin siellä, mistä menee tosi monta valoa niin kuin päällä, voi laittaa sitten tämmöistä kaapelista siellä. Näin. Ja semmoista kaapelia, kun 6 kertaa jotain ei ole, vaan seuraava on tämmöinen kuin MMO, tämä O tulee sanasta ohjauskaapeli. Siellä on 7 kappaletta mustia johtimia, jotka on numeroitu siinä niin kuin parin sentin välein 1-7, olisi näin. No sitten tästä niistä poikkipinta-aloista, niin tätä kaapelia saa 3x2,5 ja sitten luultavasti saa 4x2,5 ja 5x2,5 saa, mutta näitä N-kaapeleita ei välttämättä saa 2,5, koska niiden käyttö ei välttämättä sitten ole välttämättä semmoinen, että ei tarvitse minnekään semmoisia, että ne olisi just tämmöisen niin kuin valaistuksen käyttämiseen. Voi olla, että olen väärässä, että jostakin saa, mutta mä en keksi hirveästi käyttöä semmoiselle kuin MMJ 3x2,5 N. Että jos tämän kaapelin käyttökohde olisi semmoinen joku valaistuksen ohjaaminen, klik valo päälle, niin siellä menee virtaa 0,1 amperia. Olisi näin. No joo. Sitten semmoinen, että jos jossakin on semmoinen kämppä, kun tehty vaikka 1960-luvulla, 70-80-luvulla, niin voi olla semmoinen, voi semmoista kaapelia olla kuin MMJ 2 kertaa 1,5 ja se on N olisi tässä, niin silloin ei ole ollut pakko laittaa maartusjohtoa, eli keviä, vaikka pistorasioihin, niin siellä on sitten semmoiset, kun siellä on sitten vaiheen 0. Siellä on luultavasti musta ja sininen, jos on vähän vanhempi kämppä olemassa niin kuin näin. Tässä vuosikymmenien mittaan nämä värijärjestelmät ovat muuttuneet muutamia kertoja. Joskus aikojen alussa niin ei ole ollut varmaan niin kuin mitään värijärjestelmää, mutta sitten vuosikymmenen mittaan on sitten kehittynyt ensin kansalliset, ja nykyään nämä ovat niin kuin sitten, ei ole kansainvälinen, vaan sillä, että ainakin tässä Pohjois-Euroopassa ja ehkä Euroopassa ja Keski-Euroopassakin on nämä samat värit. Että vaiheväri tuossa olisi sitten niin tuolla musta, ruskea, musta, harmaa. Tässä järjestyksessä, että ruskea, musta, harmaa, 1, 2, 3, 0, sininen ja kevi on keltavihreä. Olisi näin. Noin. No sitten siellä joskus voi tulla vastaan semmoinen asia, että siellä on valokytkin. Okei, ottaa se valokytkimen auki, jollakin tavalla näkee, että jaha, siellä on tämmöinen homma, että tässä on se itse kytkin ja tossa on se vipu, mikä menee näin. Niin tässä on tuotu, täällä on ruskea ja sieltä lähtee sininen ulos. On näin. Tuosta klik, lamppu näin päälle, niin se on täysin ok juttu, että sinistä johtoa saa käyttää vaihejohtimena, jos se on teipattu sähköteipillä, vaikka ruskeaksi tai mustaksi. Se on niin kuin totta. Niin se on ihan tavallinen juttu, että joku tämmöinen työmaa tai joku mesta, niin jos siellä ei ole 3x1,5 N tai mitään muuta näitä tarjolla, niin kuin siihen hätään, niin semmoinen kytkin, missä on yksi vipu, mikä ohjaa yhtä lamppua, klik, yksi lamppu päälle pois, niin tämmöinen kaapeli sinne vaan. Eli ruskea on se niin kuin sähkö, mikä sinne menee, ja sitten tuossa sininen oli sitten vaihejohto, on näin. Kyllä. No, se teippaaminen on niin kuin oleellinen juttu.
Että jos nyt sitten vaikka joku seuraava ihminen tulee kytkemään sen jakorasian, niin tietää, että siinä on vaihejohto, eikä se ole nollajohto, mikä tavallisesti on. Eli jos joku kytkisi sitten sen lampulle menevän sinisen johdon niin kuin oikeisiin sinisiin, eli nollajohtoihin, niin tulisi oikosulku. On näin. Jos kytkintä painaa, on näin. Tässä on paljon asiaa tullut jo. Kyllä, vielä jatkuu. Niin siitäkin mulla sitten on omat videot tossa, että millainen teippi pitää ottaa ja mihin kohtaan se laitetaan siellä. Mutta semmonen juttu ei ole sallittua, että tämä olisi ollut kevi. Että tuosta painan klik, kevijohto, ja se olisi teipattu sitten tossa. Että jos se olisi teipattu sitten ruskeaksi, se on täysin kielletty asia myöskin. Ei sillä voi tehdä. No siitäkin mulla on oma video olemassa. Mä tein joskus semmoisen, että se oli otsikolla joku tämmönen, että keltavihreä johto kytketty vaiheeksi, välitön hengenvaara. Tämmönen provosoiva otsikko. Siinä on kyllä totta. Mä tein siinä tahallaan 2 semmoista kytkentävirhettä ja huomattiin, että siellä oli suora sähköiskuvaara sitten käyttäjälle. Olis näin. Noin. Sitten tossa on näin, että sulla on joku kytkin jossakin on niin kuin näin, niin siellä on erilaisia tunnuksia olemassa, että mikä sitten on mikäkin sitten siellä joku liitin, että tämmöinen kytkin, missä on 2 vipua. Siellä ei nimittäin ole pelkästään 3 kappaletta liittimiä, niin kuin 1 sähkö tulee ja 2 lähtee, ja siellä on paljon muuta. Siellä on semmosia kuin X, siellä voi olla B, ne voi olla tässä vieressä tai täällä alla, niin niiden käyttö on semmoinen, että se on vaan niin kuin semmoinen niin kuin jatkopalan paikka, että tässä olisi semmoinen, täällä on ruuvi tuolla, niin ristipää ruuvi tuossa, että sinne tulee johto ja lähtee johto jonnekin eteenpäin, niin se on vaan niin kuin jatkettu tossa. Näin. Ja se on käytössä monesti silloin, että jos tässä olisi joku huone täällä huoneen seinä olisi tuossa näin, ja tässä on valokytkin näin, ja täällä alla sitten olisi pistorasia täällä, niin sitten täällä on tuotu kaapeli noin, ja sitten täällä on joku lamppu tuolla, lamppu olisi tossa, niin täältä tuodaan sitten johtoja tarpeeksi, jotta täällä pistorassakin sitten olisi jännite. Olisi niin kuin näin. Että tälle pistorasialle ei välttämättä tuoda, tai siis ei tuoda koskaan omaa kaapelta, mistä reunasta, vaan ne menee kaikki tässä samassa kaapelissa täällä. Ja kytkimen sisällä jatketaan sitten osa johtoja tänne suoraan. Se on näin. No sitten tossa, että ei ole mitään uutta, että joku on kytkenyt jonkun väärin. Kaikki ollaan tehty se. Joku opiskelija tuolla, kova ammatti, mies, asentaja tuolla tehnyt töitä 40 vuotta, niin aina välillä joku kytkee jonkun väärin, niin kuin minäkin olen tehnyt. Se on niin kuin totta. Että ajattelee näin, että siellä on jotakin tämmöisiä X ja B ja sitten siellä voi olla, on kaikennäköisiä nuolia tänne päin ja tonne päin, että mikä on niin kuin mikäkin. Niin sitten kun niitä hommia siinä on tehnyt vähän aikaa, niin huomataan näin, että tulee vähän niin kuin rutiinille se homma, että laitanpa tämän tohon ja tämän tohon, niin sitten siinä käyttöönottovaiheessa, että sitten kun siellä jännitteet on kytketty ja vähän testaillaan sitä hommaa, ja aha, ei tapahdukaan mitään niin kuin pitänyt, ei mikään syttynyt, mikä lamppu niin kuin syttynyt, niin sinne on sitten käyttöönottomittaukset joko ei ole tehty, tai sitten kytkentä on väärin. On niin kuin näin. On tämmöisiä juttuja. Kaikista näistä on niin kuin omat jopa soittolistat, mitä tämä tarkoittaa. Mikä on käyttöönottomittaus, jonka sisällä on muun muassa semmoinen mittaus kuin suojajohtimen jatkuvuusmittaus, jonka mittauksen tuloksena selviää muuten semmoinen, että onko se maanotusjohto oikein konkreettisesti päätynyt sinne maanotusliittimeen vai ei. No joo, niissäkin se on oma videonsa se. Voitte katsoa sitten siitä. Sitten tässä
on vähän piirrosmerkkejä, näitä tavallisimpia. Sitten tästä QR-koodista tulee vielä oma video näille, haluatte katsoa sitten sen. Eli jos jossakin oli pinta-asennus, niin se piirrosmerkki on semmoinen, että se on tämmöinen niin kuin värittämätön, olisi tässä tämmöinen ontto, ei väritetty, oli tuolla ykköskytkin. Ykköskytkin on semmoinen, se kytkee yhtä asiaa päälle ja pois täällä. Näin. Ja sen sen uppoasennuspiirrosmerkki on tommonen. Täällä on niin värjätty tuo juttu, ykköskytkin. Ja se moniviivainen piirrosmerkki on tämmönen. Tossa on L. Sinne tulee tosta jännite, menee näin. Ja sitten on yksi nuoli ulospäin, mikä menee lampulle. Tässä painaa klik, niin tähän tulee jännite siihen liittimeen. Ja se menee lampulle. On niin kuin näin. Sitten tossa on vitoskytkin. Nämä eivät mene, siis semmoista kuin kakkoskytkin, kolmoskytkin, semmosia niin kuin ei ole käytössä. Tai ehkä on, mutta se on eri asia. Niin tässä vitoskytkin, niin se on semmoinen ulkonäöltään tämmönen. Siinä on 2 kappaletta vipuja vierekkäin. Tossa. Että tästä menee joku lamppu päälle ja tästä menee joku toinen lamppu päälle. Se piirrosmerkki on tämmönen. Pinta-asennus, uppoasennus. Okei, tähän tulee L. Siihen tulee jännite. Ja tosta lähtee 2 eri paikkaan. Tosta painaa klik, lamppu syttyy. Tosta painaa klik, joku toinen lamppu syttyy. On näin. No, sitten toi kutoskytkin, pinta, uppo, niin jos jossakin on kutoskytkin, niin siinä samassa on myös sitten toinen kutoskytkin olemassa. Sen idea on se, että sulla on vaikka tässä näin, että sulla on täällä joku, tässä on rappuset yläkertaan, on näin, ja tässä on joku valo. Tässä on sulle valo, mikä täällä palaa, näin, okei, niin täällä on, täällä on kytkin, täällä on kytkin, okei, täältä tulee joku tyyppi, näin, klik, valo päälle, kävelee ylös, klik, valo pois. Tulee joku toinen tyyppi, klik, valo päälle, menee ylös, klik, valo pois. Eli sen nimi on käytäväkytkentä tai porrasvalokytkentä. Ja siellä pitää olla 2 kappaletta kutoskytkimiä. On niin kuin näin. Siellä. Tässä on ensimmäinen, tässä on toinen. Ja tossa se piirrosmerkki on tässä moniviivainen. Täällä on L ja 2 kappaletta nuolia. Samalla kuin tässäkin oli, mutta se on eri asia. Jos tästä painaa näin, niin se vaihtelee tässä. Eli sen nimi on muuten vaihtokytkinkin. Okei, tässä on pysyvä sähkö L, tuolla se menee nyt näin, tohon nuoleen. Sitten kun painaa klik, niin se yhtäkkiä vaihtaakin tähän nuoleen. Ja tässä enää ei ole jännite. On näin. Näiden kytkennöistä on monet videot. Voitte katsoa sitä sieltä sen. No, sitten tossa on kytkin 7, eli ristikytkin. Tässä on piirrosmerkki on tämmöinen pinta, tossa on uppo. Niin jos olisi semmonen homma, että sulla on tässä ylhäältä päin joku pitkä käytävä, okei, tästä pääsee sinne käytävään, tästä pääsee käytävään ja vielä keskeltä pääsee käytävään. Ja tässä on 1 lamppu, on näin. Niin täälläkin. Tässä kutoskytkin olisi täällä. Tässä olisi kytkin 7 olisi tossa. Ja täällä olisi 6. Okei. Eli ihan mistä vaan 3 paikasta tullaan jonnekin käytävään tai huoneeseen, painaa kytkintä, niin aina syttyy ja sammuu vuoron perään. Klik, syttyy, klik, sammuu, klik, syttyy, sammuu. On näin. Ei ole välttämättä käytössä ehkä hirveän useasti, mutta onpahan kuitenkin. Se on näin. Ja siihen tulee 4 kappaletta vaihejohtoja, 2 L, 2 nuolta. Liittyy näihin nuoliin tästä. Niistä on olemassa monet moniviivaiset piirrokset, mitä mä olen tehnyt. 6, 7, 6 kytkennästä. Voitte katsoa sieltä niitä jossain kohtaa. No, tuossa eteenpäin. Pistorasia täällä, niin tässä tuossa näkyy tämä
ja tämä meinaa sitä, että se on semmoinen kaksireikäinen pistorasia. Jos siinä olisi sitten niitä 4, olisi 4-osainen. Jos olisi pelkästään yksi näin, olisi 1-osainen. Niitä kaikki on olemassa. Tässä on pinta, tässä on uppo. Ja se voi olla siellä piirrosmerkkinä niin kuin näin päin, tai jos se voi olla myös sitten näin päin siellä. Tuossa on piirrosmerkki, näin. Ja tämä vaakaviiva, mikä siinä on, tämä näin, niin se on maadotuksen merkki. Että jossain oikein vanhoissa kohteissa joku sähkösuunnitelma on tämmöinen piirrosmerkki, niin se on maadottamaton kaksireikäinen pistorasia. Okei. Sitten tuossa se viimeinen, eli 6+6 kytkin, eli siinä on 2 kappaletta näitä samassa niin kuin kojessa. Se on saman näköinen kuin 5-kytkin, mutta ei ole mitään tekemistä niin kuin sen kanssa. Sillä voi tehdä semmoisen homman, että sä tulet semmoiseen kohtaan, mistä pääsee 2 eri käytävään, vähän niin kuin vasemmalle, oikealle, ja siellä on käytävien päädyissä joku tämmöiset ovet tai kytkimet, ja siellä on molemmissa lamppu, niin saa sitten siitä ne päälle ja pois molemmat. Esimerkkinä on semmoinen. Sitten tuossa, eli täällä on valaisijan piirrosmerkki. Tämmöinen yleispiirrosmerkki valaisimesta on tämmöinen niin kuin rasti. Se on niin kuin rasti, ei ole muuta. No, sitten tuossa valaisin jakorasialla on tuossa näin. Tämä on jakorasia tuolla, näin. Sitten tuossa valaisin pistorasia on tuossa taas rasti, missä on tämmöinen tuolla. Ja ei, siis löytyy, jos asuu jossakin niin kuin näinä vuosikymmenä tehdyssä jossain kämpässä, niin sillä katossa on semmoinen pyöreä tämmöinen juttu. Tässä kohtaa voi olla semmoinen koukku, minne voi laittaa kiinni sen itse valaisimen. Sitten tässä on niin kuin tämmöinen puolipyöreä tämmöinen juttu, missä on täällä, että tuossa on 2 reikää ja tässä on 3 niin kuin tappi tossa on näin. Ja siihen saa semmoisen oman valaisinpistorasian, siis valaisinpistulpan kiinni siellä. Niitä on olemassa monenlaisia. Tai sitten siellä on pelkkä niin kuin sokerin pala. Se on ollut aikojen alussa ihan normaali juttu, mutta ei ole enää. Vähän katova luonnonvara olisi sitten siellä. No, tässä viimeisempänä jakorasia pinta-asennuksena on vaan tämmöinen niin kuin, siis pyöreä, tämmöinen näin ympyrä. Jakorasia, uppomalli on tämmöinen, missä on niin kuin väritetty tuo homma. Se on näin. Noin. Sitten tuossa seuraavalla sivulla täällä voitte ottaa sen sieltä sitten näin. Siellä on tehtäviä, siellä on sanasto, suomi, ruotsi, englanti, voitte katsoa sitten niitä siellä. Tekoälytehtäviä myöskin näin, että tekoäly on sun apuna siellä niissä tehtävissä. Voitte katsoa, että siellä mitä hauskaa saatte tekoälyn kanssa aikaiseksi siellä sitten näin. Nimittäin tekoälykin näin, että se nyt ei tiedä kaikkia sähköasennuksista, ei varmaan ehkä mitään, mutta voitte lähettää sillä sielläkin perikysymyksiä tästä sähköalasta. Moro!